normi on Vihman tämäkin. Tämä normaali ja Vihmanilla hyvä syöttö ja lähtee myöskin kutiin. Tulee myöskin kohta ja uutta kypärä. Vesa Viitakoski ja toisena laiturina ja näin kolahtaa sitten Vehasta maskiin. Nyt on Lukolla vähän yritystä kuvioista. Sitten Koivistolla on hyvä paikka. Vielä tulee normio. Siitä tuli ainakin selkeä harhasyöttö hänelle. Vehänen venyttää hyvin. Näin jälleen peli käynnissä ja jälleen venyttää sitten Vehanen hanskansa eteen. Paista vastassa. Nyt on avopaikka siinä. Kääntä, käännä, voi voi! Harikkalaan. Nyt on kaksi miestä siellä sitten menossa. Ja linjamies pistää pelin poikki. Näkee paitsi jo tässä tilanteessa. Kaksi Smith eikä yhtään Jonesia jälleen. Vajewski on päästä siinä tekemään perusteen, mutta näin ovat jäävät sitten tasan. Ja Miettinen pääsee läpi. Jälleen. Sieltä lähtee Kutiva syöttö. Hyvä, hyvä ohjaus sieltä, mutta se menee ohi Helminen Miettiselle. Näin Vehänen sitten pääsee katkoon. Hänen sitten punnertaa siellä ja näin päästään tulemaan. Nyt tuota sitten kahdella just vastaan, eli syöttö vaan tänne. Väliin pääsee kuitenkin. Näin nousee Jämsä. Ei ole Jämsä vaan Saarela. Sitten päättää Jämsälle ja Kaipaiselle, joka näe tästä paikasta yleensä on maalin tehnyt tällä. Tuomas Kremanille. Näin tulee Hildeen. Hyvä syöttö ja hyvä maali. Ei voi mitään komeasti. Lusikkapuolelta Hildeen syöttää ja sieltä löytyy numero 9. Oliver Seitzinger ja numerot ovat sitten 0-1. Nyt vaan sitten pikkuhiljaa sitä kavennusta tekemään. Näin on jälleen Saarella menossa läpi. Kovasti koukkii Tukio. Ja siinä on rangaistus tulossa. Koukkaus rangaistuksen syynä Arto Tukiolajassa 33-07. Näin lähtee jo laukauskin. Ilmasta huitoo siinä Jämsä. Ja menee se verran viivan maaliin, kun Harikkala, kun se edukka siellä on maalin suulla ja heittää tasoituksen Bruce Rasinissalan taakse, jossa 13-15 ja se on ylivoimaosuma. Normio pelaa Kremanille, se olisi hyvä. Ai, kun lähellä, mutta niin kaukana. Hilden koittaa hieman koukkia Kaipaista, mutta tällä kertaa ei mies Karjun edestä mies läpi. Mitä tekee Vehänen? Tulee hyvin vastaan ja torjuu siinä Hildenin yrityksen. Toisessa erässä Rasi 9, Vehänen 9. Hieman ollut ehkä näkymättömissä, mutta sen ymmärtää, että pelaamattomuus näkyy. Kaikki on uutta ja ihmeellistä täällä, miten tätä tapahtuu. Vehasen maalillisessa Vehänen istahtaa kiekon päälle onneksemme. Hyvin karvaa myöskin Lukko ja Saarela. Nyt oli se vetopaikka pahilla. Veto lähteekin, mutta suoraan Bruce Rasinin syliin. Kohta jo 8 minuuttia pelattu. Sen kummemmitta säpinöitä nyt tässä tapahtuu. Nyt kun vähän Ruholat päästee sutimaan ja nappaisi sen kiekon pois. Kuten näin esimerkiksi tekee uusi kartan, joka vielä kääntää laukauksessa aikaiseksi. Torkille, Torkki vetää ja suoraan päin Rasinin maskia. Uusi kartan ja Sami Torkki pääsi vuorotellen kokeilemaan. Nyt on sitten Lapin vapat. Vehänen torjuu hyvin. Pullamössöllä ei Lukko alivoimalla. Kahdella yhtä vastaan Saarella. Syöttä vielä sinne. Hyvä syöttö, mutta hyvä Rasinin. Majewskilla tulivoimaa riittää, siitä lähtee myöskin veto ja Vehänen torjuu hienosti. Siellä olisi ollut syötön paikka, nyt vielä sen tulee, mutta pomppi. Ai, rystyveto menee hieman ohi maa. Nyt on ne vaan muutama sekunti aikaa, kahdella ystä vastaan tulee Lukko Jämsä, päättää vetää itse. Kyllä maalin hakusessa sitten on Saarella paikka. Harri Kala
näin piste kumpaisellekin joukkueelle, josta jatketaan HJK:ta vastaan. Maalivahtien torjunta ja Vajala, Rasi 2, Vehanen 4. Ja tämän jännittävän juhlaottelun.